Ei, se on mikään asema. Kuvat ovat tuolla peremmällä. Miten se sanottaa se kuvituksen? Että sä oot todennäköisesti toinen lasten isä, kerran päässä Ari, pois kuvat. Oletko joutunut sosiaalihuollossa käydä tunnustaa? Niin olen. Ensimmäinen joudun käymään. Zoomaan nyt vähän sitten, mutta koetan, että mä oon ihan kohmessa. Mä oon ollut 2 päivää yhtä putkeen heillä. Älä viitti ruveta. Käymään täällä infoteltalla ennen kuin kerkeet kauhean pitkälle. Ois tärkeetä asiaa. Tää vaan 10 kertaa suutusta kiinni vielä. Sitten painetaan jokaisesta miettimistä, niin kuin tässäkin tulee se. Onko se jo valmiina, mikä on tämän mietin alas? Se on sitten valmiina, joo. Midnight Sun Meet. Aha, siinä meni yhdellä paikalla. Mut sehän sanoo. Taru hei, muistatko sitä, että laitasta? Kari hoitelee nyt tän. Hoiditko sen lehtitytön? Joo, se lähti jo. Kunnolla. Joo, 2 kertaa. Meillä on nättejä mietittiinkin, että missä sä oikein oot. Meillä on nättejä toimittajia täällä. Tota. Mhm. Tästä oikein näkö tässä toi. Sen verran heijastaa toi valo. Niin, mamma.
Litio! Og balja så stor som et eggeglass. Voi kuski jo vähän aikaa ajan. Ei oo. Oli muuten varmaan... Se on siinä vieressä se oikea auto, tuo tarra hämää tuossa. Just. Tää on se. Tällä näyttäisi olla menossa long distance paikka. No tässä illalla laseritykkä, se ampui tuonne seinään vielä kuvia. Aha, täytyy käydä illalla kuvaamassa sit vielä. Et on hienosti talvea kato kattele muistaa. Pitäis olla 5 senttiä saa olla. Siihen meni aina yli. Siellä mun vilkun päälle saman tien vielä on vilkun. Vaneri pikata. Elikkä mulla on vähän liikaa. Mulla on 15 senttiä. Aina vilkun. Vaneri siinä on, mutta ei sit muuta voinut, koska mulla oli niin kova jano ja miittinkin kiire, niin siinä alkoi pedali painua pois. Älkää se selittäkö niin kauheasti Hakala. Ai jaha. Lähetä sit maalariin terveiset. Joo. Olvi terveiset. Kiitos vaan Kari Lehtolle. Ei kun Niemenmaalle. Ja sitten maalari on hoitanut homman hyvin, mutta katso vaan, että rivustukset ja kaikki nää on. On moni muu saanut mutkin hyvää, mutta pitempään pystynyt en vinkymään. Nyt on tuossa oikein. Tää oli kato. Tää oli vähän tonne puolelle. Ja jouduttiin vissiin 2 kuukautta Karloon keskustaan, että se se viihtää ja saa siellä tehdä sitä. Et saa vituttaa, kun se menee nauhaan, kun sä häviät. Niin. Todisteet. Todisteet. Älä rutista sitä peukalaa. Mäkin voin rutistaa tää peukalaa silloin. Lähdä sitten. Jos sulla on siellä voi... musiikki. Ei pakko vähän laittaa biisiä. Noniin. Lähdä. Okei. Eihän siitä tuu mitään.
Väsytystaktiikka. Kyllä me Janne tiedät, että nyt on mihinkään. Ei se on pärjännyt minullekaan. Se on tällä rentona tässä yhtäkkiä. Love was a game you played, a mistake I made, never found at a time. I thought love, something's been making me blue. Somehow I can't talk it over with you. Something's been making Mulla oli niitä eilen. Ne onkin oikein vanikissa, se viihtyy tosi hyvin autossa. Ne oli aikaisemmin henkilöautoja, niin ei viihdy. Missähän tämmönen paikka on? Kaikki tuulikin. Ai niin, Ootas tänne, joo. Kato kuva, missä kohtaa se on. Niin no, joo. Niin Ja se auto, niin. syyllinen löytyy heti vierestä. Joo, toi on muuten. Oo. No, kaiken paha alku ja juuri vai? Joo. Joo. One more. Onks tää tämä päivä? Hei! Nos vendemos toda la nota, nos van a pegar ahí. Äkkiä pois alta. Tulee apina suora tietä kumminkaan sinne, hajoaa kummin. Ai niin, mä unohdin.
ihan oikein. No nähty on se letukanta. Minkä värinen se on? Sininen. Se on ikkunat kaikki rekisteriin. Yeah. You know. Very nice to see you again. Toi riittää jo, älä hetki. Smile! Musiikkikannut hauketaan mitään, mutta kuten semmoinen. Saadaan ostaa auton tommosesta. Meillä on tosiaan vain uniikki kappale, nämä erilaisia versioita tässä, niin se pitää olla niin lähellä. Tulee niinku peltipurkista se ääni, niin se ei oikein toimi. Pistäkin kauan. No. Ei se. Voltittoman näköisenä haahuja. No niin se ei oo mikään vaikea. Hyvä se. Mä purisen silleen, että Mikä siitä on nyt? Joo. Niin, eikö sitten? Mukaan. Mä en tiennyt, että sä rupeat linnunpesiä tekemään. Oisit ottanut oman haravas. Minä hävitin sen niinkö? Ari. Hyvä. Mä elää joku nauttas pöydällä. Karka. Onko se niitä K-kaupan? Haluatko? Kyllä. Syön loput, mä oon syönyt niitä. Joo, ei täällä näy mitään. Hei, Kari, miten menee? Ihan hyvin. Mitä? Mitä juot? Lörökahvi. Onko hyvä? Oho, vahva. Joo, pöytäkin näyttää ihan siltä, että ihan on vahvaa. Joo. Mitä terroristi? Sekoita kaikki. Jori lainas. Juho, Ei mitään, ei se mitään, ei Siima kuulemma. Ootko sä polttanut Juho yhtään jälkiä nyt tonne rillikatolle? Anto Janille kylti. Se antoi mullekin. Eikö äiti oo päästänyt? Tää on hyvä. Jori, jonkun 4 markkaa. Oh, Ruveta menemään porukkaan. Niin, onko No, senkin kuuluttiin, mutta sä voit kuuluttaa se vielä kerran. No niin, arvoisat juhlavieraat. Tapahtuman tässä vaiheessa yläkerran humppaorkesteri on vaihtanut viihteelle, eli siirtynyt aidan toiselle puolelle musiikin kuuntelijaksi. Yläkertaan on roudattu tietokone soittamaan levyjä. Omia CD-levyjä saa ottaa mukaan. Ottakaa kotselot myös mukaan. Ja rock'n'rollia ja teidän levytoivumustenne mukaan ja tuotujen levyjen mukaan siellä soi musiikki sitten niin pitkään kuin virta riittää. Tervetuloa. Tämä tuli kiire äänestä. Mä luulen, että se on... puolelta ei äänestys tohon ja päättyy kello 12 päättyy. Ja ohjelmasta on jäänyt mainitsematta, että people, että noi. Palkintojen jako on tänään. Sen siis oli puhe tietysti, että se olisi ollut 9, mutta kun se nyt ei ole 9, niin nyt se homma on. No, miksi me tarvii tänään jakaa? Niin. Sitä mäkin niinku... Kun mä kerroin tonne, että tänään on vaan niiden joukkuekilpailujen palkintojen jako Kuutelasta kyse. Aha. Eikö se ole perinteisesti, että sunnuntai puolelta päivältä jaetaan palkintoja kuuluttamassa?
No, mutta sitten täytyy käydä sanomassa norjalaisille tai Jarille tonne noin, että me ei jaeta tänään, kun se joukkuekilpailun palkinnot, kun sieltä on 2 autoa nyt lähdössä, ja ne odottaa palkintojen jakoa muuta. Käy sanomassa Sakelle, että silleen mä juttelin jo Jarin kanssa oli just koska? Äsken. Ihan nyt tunti. Ei kun mä näin Jarin nyt äsken tossa noin, kun me mentiin tonne yli sinne, niin vartti takaperin. Ja nyt täytyis käydä sit sanomassa tuolla noin, selvittää se homma nyt niinku ihan juurta jaksoon. Nyt meitä... No niin. Mitäs poika ostaa? Poika ostaa! Annaanko pakettiin vai meneekö ihan noin vaan? Meni noin vaan. Joo, selvä. Kunhan nuorikolle. Ja nyt sitten rupes tekemään mieli lisää. Joku vettä tulee aivan. Ja rahat loppuu, ei siinä oo mitään muuta. Joku vois myö ensiksi pojalle auton, mihin se laittaisi. Kaapelit piti ostaa etukäteen auton vielä ostaa. No, mutta se helpottaa varmaan värinvalintaa siinä vaiheessa, kun kyllä. on kaapeli valmiina. Työpaikan, niin kyllä niitä autoja änkyttämällä saa. Paikka ei johtajan auton tuossa 7-9 myydellä. Ai on ihan oikein vielä. No nyt johtaja palkkaa vastaan. Työpaikkakin olisi taattu kuotta. Kyllä näkyy. Menee vaan huuruu toi linssi. Niin, kun sä laitat liian lähelle ihoon, niin se huuruu. Se huurtuu, joo. On sen verran lämmin. Mut muuten näkyy hyvin. Joo. Hyvä. Jene. Punes vesto. Leijonat ihanaa. Ottako nyt allerede? Ei niin. Anne. Thank you. Wow! Wow! Annakin mä! Annakin mä! Näin!
Ta kast bort en fanfare mot han. Nyt katsomaan näitä autoja ja kuuntelemaan autoissa olevia hitilaitteita. Vittu kun se valoi. Hitiraati on suurin piirtein 10 vailla 11 autolla ja siihen on ilmoittautuneet Rolf Bengtsson, olemme car number 23. Thank you. Ei tullut vielä, nyt lähti. Kaikki on niin älyttömän kännissä. No joo, onneksi ollaan. Mitä mä, hei olemme juonut nyt, hei mä koko päivän aikaa juonut sentään niin tommosen vajaan muovimukillisen valkoviinin mä muuten. 30, siis niinku verkkokauppa viini. Mut täällä päin ei saa ongelmia, kun naapurit on tarpeeksi kateellisia. Tuossa tekis tätä. Joo. Näinpä. Vihreä sininen. Kamerat. Kuulostaa tullut. Se toimii nimittäin. Peräkkäin. Se toimii hyvin. Se on ihan asia. Joo, se on ihan hyvä intoni. Sekö se on? Olet se. Olet otettu. Eräs nyt. Markan voi tinkiä, niin saa isomman kolikon. Marko voi tinkiä. No, kyllä se voi. Ehkä se voi tinkiä. Saattaa olla, joo. Tieshän sen homman. Niin. Metsiä ei voi ostaa 2 saman tien. Säpinässä. Ei mitään. Joo. Niin. Joo, unohdettu. Tänne vain. Ei oikein tarkenna. On vähän liian pimeät alkaa olla. With some great news to share, people tell me their king is proud. Now my girl, you're so young and pretty, and one thing I know is true. We live from Yeah.
Ranskan. Sille halvalla. Yhtä hyvin olla ruotsalainen. Toisella lailla. Niin. On niin pimeetäkin jo. Ei silloin filmiäkään. Ei. Oo, filmikin loppu. Jos siinä olisi se veivaa. Niin. Täällä on joku makkara. Otin katoa. Sinä nyt sen kameras kanssa näet. Ota semmonen ihan tavallinen. Mitä varten sä muuten hait sitä? Saanko heittää pikku rock'n'rollin tähän? Joo, ehdottomasti. Missä? Hetkinen, tuolla päin. No niin. Naisiin ei voi pieni poikani luottaa. Ne suuren ikävän pienen sydämen tuottaa. Mut ikkunaan tuijottaa kai pienikin poika illoinsaan. Sieltä katsoo prinsessa unelmain. Ruudun takaa, ruudun takaa, ruudun takaa tyttöni katsoo toisin. Hän on naisista kaunein, minkä tiedän. Ja pienet rinnat prinsessallani siedän. Hattu on moitteeton ja hyvä myös ryhti vartalon. Ruudun takaa tyttöni katsoo vain. Oh Glendora, oh Glendora, oh Glendora, kuinka sua palvonkaan. Kerran illalla ikkunaan taas saavuin. Jo äijä toinen prinsessan peitti kaavun. Hän peitti pään, peitti muun, sen vaihtaen nukkeen koristeltuun. Ruudun takaa tyttöni toinen vei. Ruudun takaa, ruudun takaa, ruudun takaa tyttöni toinen vei. Toinen vei. Toinen vei. Kaikki on okei. Joo, kaikki on okei. Hyvä, jatketaan. Joo. Vitsi, ootte viisaita. Eikö olla muuten? Ollaanko ihan vähän aikaa hiljaa, jos ne meidän lapset saa? Ei kato, kun saadaan tuo Ville veliperä. kanssa joutais nukkumaan. Minä vielä. Kyllä. Katsotaan nyt mitä tulee. Entäs näyttää? Tääkin on näin hieno. Ensinnäkin mä haluan kiittää kaikkia, jotka täällä on ollut läsnä tänä viikonloppuna. Kiitos siitä, olemme tehneet Vanset Rukskulvo Finland ryn uuden ennätyksen.
Se oli volkkari. Joka käsittääkseni on 137 autoa. Ja siitä kiitokset ensinnäkin kaikille teille. Viikonloppu ei ole säiden puolesta meitä hirveästi suosinut. Muutama pikku muukin juttu on mennyt vähän, aikataulut on parilla minuutilla myöhästynyt aina silloin tällöin. Parilla päivällä huom. Ja sadetta on vähän saatu ja vähän sitten jotain muuta pikku prokkista tuossa järjestetty vähän semmoista ylimääräistä iltaohjelmaa. Mutta toivottavasti kaikilla on mennyt tää viikonloppu kuitenkin jollain lailla tuubiin. Mutta nyt mennään siihen, että nyt on palkintoja ja apua. Joo, mä saan kaikki tuubista. Okei. Okei. Nyt ensiksi jaetaan Best Light Show. Suomeksi sama kuin finns. Elikkä paras valoshow. Kiinnitimme huomiota erityisesti sellaisiin asioihin, miten ne on tehty, mitä niillä on yritetty hakea ja kuinka ne on aseteltu ja kuinka ne näkyvät. Ja koska Light Shown ideahan on niin, että se näkyy illalla silloin, kun autoja halutaan katsoa. Ja paras Light Show menee autolle numero 57. Best Light Show is number 57. Geir, Lostai. Onks meillä hei kuka ottaa stillikuvia? Selvä, seuraavaksi otetaan paras sisustus. Best interior, best inside. And it goes, menee autolle numero 19, car number 19, Robert. Car number 66. No, Robert. Valitaan paras maalaus. Best painting. Käytetään tämmöisenä kriteereinä parhaassa maalauksessa sellaista, että kuinka se ylipäätään on se maalaus tehty. Emme ole kiinnittäneet välttämättä huomiota tämmöisen maalauksen asetteluihin etc, vaan kuinka se on kokonaisuudessaan tehty. Paras maalaus menee autolle numero 133, Lehtosen Kari. Car number 100. Se tulee vähän hymyä huuleen, niin kehityskelpoinen. Best project in the area. Menee itse oikeutetusti autolle numero 84, Timo Hakala. Rokkikoneet. Best Hi-Fi. Emme käyttäneet minkälaisia mittareita, käytimme säälimätöntä tuomarikorvaa. Ja se on varmaan muutkin kuullut, kuka ottaa Best Hifi-palkinnon, mutta auto numero 19, Jori Nummi, car number 19, Best Hifi. On sellainen auto, jota harvemmin näkee meidän meetingissä, ei ole tosin enää paikalla, mutta auto numero 9, car number 9 is best euro, it was a camionette. Eli se camionette, joka oli tuolla takanurkassa. Only one euro car. Onko mun vaimoni täällä? Tuut sä hakemaan sen kun... Aatu, sulla menee hyvin, sulla on vielä vaimo paikalla. I almost got the prize. Can I count some halaukset! Se oli liikaa pyydetty. Okei.
Sitten otetaan semmonen kiertopalkinto, mikä tässä on kiertänyt. Lyhyt on kaunis. Tiimi on joskus lahjoittanut palkinnon paras revity. Elikkä semmonen, jotka nyt yleensäkin toimittaa jotain, muilla on hauskaa. Niin semmonen menee autolle numero 19, car number 19, Jori Nummi. Eikä tarvii miettiä miksi. Jokainen varmaan näkee naamasta, miksi toi menee sille. Se vie veronsa. Paras paku. On se siellä jossakin. Tai se ainakin oli. Kyllä se siellä pakupalkinto viime vuonnakin jostain syystä jäi väliin ja sitä nyt ei ole saatu sitä pokalia tänne näin, mutta me toimitamme sen joka tapauksessa voittajalle. Paras paku, Best Cargo Van, auto numero 25, Jouni Hakala. Toimitetaan sulle se peräskyyti noiden systeemien mukana. Sitten mennään trukkiluokkaan, jossa palkitaan 3 autoa, eli niin sanottu pick-up-luokka. Kolmas on sellainen, joka kaikki on täällä alueella nähnyt, käynyt siellä, ollut siellä, saanut aamiaista siellä. The third truck in the area is this. Sano Mati. Toinen number 2 truck is car number 65, auto numero 65. Nils Kenneth something. Car number 65. Paras trukki, Best Truck, auto numero 72, car number 72, Markku Ikonen. Lähti just. On lähtenyt kotiin. Voiko joku tuossa laskeskeltiin, mutta pitkämatkapalkinto perinteisesti on niin, että se on kotoa tänne kiertämättä, kulkematta lähtöruudusta. Niin, ei New Yorkia ei saanut ajaa tänne tulla. Ja me tossa nyt sitten pohdittiin ja laskettiin noita kilometrejä ja tultiin siihen tulokseen, että long distance, pitkä matka, car number, mikäs tää on? Robert, where are you? Long distance, again. Van Kolmonen. Alueella oli paljon hyviä vaneja, on paljon hyviä vaneja, tulee paljon hyviä vaneja. Mutta jollain tavalla kaikki erottuu toisistaan, niin tälläkin kertaa. Vääntö oli kyllä kova, varsinkin kahden ensimmäisen välillä. Mutta täältä lähtee. Kolmas palkinto. The third van. Auto numero 40, car number 40, Janne Braun. Janne nukkuu. Et nähnyt mitään. Van Kakkonen. Toimitetaan ilmeisesti, koska mun mielestä ovat poistuneet, mutta tässä oli aikamoista vääntöä, mutta silti pieni ero ratkaisi. Van Kakkonen, one number 2 is car number 126, 126, Matti Moilanen, Viia.
Olisi se joku Tampereen suunnalta. Ykkönen. Menee sellaiselle autolle, joka ratkesi sillä, että autoon voi katsoa mihin tahansa, niin se on tehty viimeistellysti. Siinä katsottiin alle, katsottiin konehuoneeseen, aivan mihin tahansa kun katsoo, se on hyvä kokonaisuus. Van Ykkönen, the best van. Auto numero 85, car number 85, Jari Järvinen. Jari! Ja enää yhtä palelee. Missä se Valli ottaa kuvia? Tossa se on. Valli, tästä ainakin otat kuvan. Tästä pytystä ja jakamisesta. Okei. Elikkä People's Choice. Auto on saanut 48% kaikista annetuista äänistä tällä alueella. Se on varmaan kaikille on tämä auto tuttu. Ja People's Choice, car is number 70, auto numero 70, Henry ja Pirjo Granberg. Nyt on hyvä syvälli jakso. Mira! Amputko mamma? Siis! Juustoa! Silakkaa! Siis! Se, että se kannattaa hoitaa Siinä on sisäkartalo. Sitten näin oikeastaan sillä tee mitään, koska puhtaasti ne nyt mitkä jää. Ja kaikista niistä 110 mittaa. Haluatko kartista? Sano 80 vaan niin tulee, mä haluan piiloutua. Tätä ei voi. No, joo.